Holy shit! That was so epic! Let's go! Whoa! Kuudestoista kesäkuuta 2016 ja tänään yritetään vähän ylittää omia rajoja ja tehdä jotain, mitä on pitkään haaveiltu. Tarkoitus on kävellä tai hiippailla tai ryömiä tonne ylös, eli tulivuorelle nimeltä Acatenango. Ja sieltä sitten nähdään toivottavasti vieressä oleva Fuego, mikä vielä tällä hetkellä syöksee tosi paljon tulta ja laavaa. Meillä on tällä hetkellä kolme kaveria, opas ja meikäläinen. Ja no, kuulemma raskas reissu, kello on nyt noin 11 aamupäivällä ja sitten huomenna kello 12 aikaa ollaan backi, eli yövytään tuolla ylhäällä base campissa. Ja sit aamuille lähdetään tonne ihan ylös asti. Mun oma henkilökohtainen kooli on selvitä hengissä ja sit toisaalta saada hienoja kuvia tulivuodesta. Jes, hyvä reissu tulossa. Puoli tuntia myöhemmin. No, en tiedä kuinka monta 100 metriä ollaan tultu, mutta tuleepahan tästä varmaan elämän isankin reissu. Mulle laitettiin heti alusta tää teltta kyytiin, joka painaa semmosen varmaan 8-9 kiloa ja se on ihan mukava lisä tähän. Pääsin teltasta eroon. Puolitoista tuntia ollaan tultu ylöspäin ja vielä on 4 tuntia edessä. Nyt ollaan Cloud Forestin korkeudella, eli tällä hetkellä on 2987 metriä. Tässä korkeudessa pitäisi olla kaikista suurin diversiteetti luonnon ja kasvien ja muiden pötököiden suuntaan. Ja sitten tuolla ylempänä on luonnollisesti vähän karumpaa. Täällä kerrotaan tämmöisessä taulussa, että vuonna 2006 tämä koko metsä tässä Acatenangon tulivuoren ympärillä oli tuhoutunut metsäpalojen takia ja mitkä johtuu pääosin ilmastonmuutoksesta ja nyt sitten tänne on pesiytynyt tällainen ötökkä, mikä tuhoaa näitä puita ja se on aika iso probleema, että ilmeisesti paikalliset on aina aika kuumotuksessa asian suhteen. Päästiin kaikista vaikeimman kohdan ohitse, eli tuo jyrkkä osuus ja nyt sitten on tällaista vähän rennompaa maastoa hetken aikaa ja sitten ollaan jo basecampissa hengissä vielä. Nyt tänään on 5 minuutin kävelymatka tuonne ylös, tuossa pidetään yöpaussia ja katsotaan tota tulivuorta, mikä tällä hetkellä on ilmien peitossa, mutta siinä siis seisoo Fuego, yksi aktiivisimmista tulivuorista tällä hetkellä Guatemalassa.
vettä tulee kuin esteri sieltä ja no, tultiin telttaa loikoilemaan, koska nyt on sen verran pilvessä, että siellä ei enää yhtään mitään, mutta onneksi nähtiin ihan muutama tommonen isompi purkaus tuossa paikalta jo. Yläpuolella on myös ukkosmyrsky, joten kuumoti, hieno yö tulossa. Let's go! Wow! Pari tuntia unta vedettiin teltassa. Heräsin sitten vähän aikaisemmin ottamaan kuvia tuosta kuokosta ja taustalla. Ei varmaan GoProssa näe, mutta siellä on Guatemala City ja Antigua. Nyt lähdetään sitten haikkaa tuonne ylös 1.5 tuntia ja sitten ollaan auringonnousuaikaa paikalla. Vielä noin 5 minuuttia tai 6 minuuttia sitten ollaan ylhäällä. Aurinko alkaa nousee ja pitäis päästä ylös, että saa ottaa timelapsen. Huhhuh. Noniin, ylhäällä ollaan. Enemmän kuin voittaja fiilis. Vielä on ihan pimeätä ja nyt kiivetään tänne nurkkaan, että näkee sieltä todennäköisesti fuekan samaan aikaan. Ihan älytön taivallus kyllä ja hyvä, että tuli lähdetty. Kestänyt vaellus tänne Akatanango tulivuoren huipulle. Täällä ollaan ja pitihän sitä testata, että toimiko täällä 3G ja hyvin pääsee Facebookiin. Oltiin siellä varmaan noin 1.5 tuntia katsomassa auringon nousua ja nyt mennään tuonne basecampiin parikymmentä minuuttia, sen jälkeen 3-4 tuntia, niin ollaan ihan tuolla alhaalla ja sitten homma purkissa. Maisemat on ihan mahtavat ja nähtiin fuoko tossa myös purkautuman pari kertaa ja tuolla menee paka ja toinen tulivuori. Että mun mielestä vaelluksessa on ehkä se, että voi olla aika pitkälti omissa ajatuksissaan, varsinkin kun on vähän huonommassa kunnossa ja muuryhmä painaa tuolissaan 800 metriä edelleen.
Tän kaverin nimi on Tartsan. Opas kertoo, että se on semmonen tulivuorikoira, eli se aina lähtee jonkun seurueen mukaan. Meni sitten ylös tai alas ja se tosiaan elää tässä vuoren rinteellä. Ilmeisesti ihmiset ruokkii sitä, niin sillä se sitten etenee. Sitten mennään viimeiset 20 minuuttia. Loppusummauksena Akatanangon tulivuorelle vaelluksesta. Todella rankka reissu, mutta on sen arvosta. Eli jos satut olemaan Guatemalassa täällä Antiguassa tai täällä päin yleensäkin, niin sinne vaan.